Tää musiikki kuulostaa tältä. Onko toi joku äijä? Ei meidän vältti tarvii juo... Oliks se joku äijä? Ei, se oli nainen. Have you ever watched Counter-Strike? Yeah, I dabble in it sometimes. You're kinda like Hooksy. So is that like a... Let's Who is turn this that? around, squad. He's my brother. Who, she? Ei, ihan vittu. Mitä vittua? What the fuck? Siis toi vitu kuuma. Voi paskaa. Mäkin pitää olla tommonen summeri seuraavaan uunapöytään. Vittu. Niin, tai sit sä et voit jälleen käydä plus. Voi Käy vielä, paska. käy. Mennään nyt vain ventistä sisällä täysin. Oikeasti. Joo. Milloin se on viimeistä toiminut? Ei ikinä, mut jos... Ei vittu. Ei me vissiin kyllä sit. Mä ei niitä enää. Ai Laita nyt se ovi kiinni. Vittu mikä äijä. Autolla. Hitto ei kyllä osaa mä sanon. Lego Kiftin supportti. Vittu vaan niinku face shiftaa noita luotia ohi, mitä vittu. Okei, no niin, lähdetään pikkaan. One's pushing mid. Mitä vittua me pelataan? Kaveri teki vittu askelia tuolla B:llä. Onneksi toi helikopteri ei vittu paljasta muun muassa Ai! GG against Lems. Sen mä tiedän. Mä painan vaan konsolia disconnect. Äkkiä pois ennen kuin ehtii vastaamaan, oli niin on vittu. Se on sivusto mikä on over. Oh no. Mennään, ei hyväksytä, mennään dustiin. Mennään dustiin. Joo, alkaa. Pikkuhiljaa. Leukan jäbällä on pikkasen vähän HP, mut kyllä se tästä kattoo, kyllä se tästä. Jos saadaan kovempaa, niin mä olisin laittanut kaikki trusterit heti päälle. Joo. No mä sanoin, että kääntyy, että tässä menee joku puoli vuotta, kun mä käännyn paskalaitoksen. Mä oon vittu kännis. Hyvä. Ei insinööri. Se on se robotilla. Me ei siis varmaan noitte levelenkään. Muuten me voidaan laittaa leveleistä, niin voidaan laittaa skillpointteja itse. Hei, insinööri sillalle, niin. Kopy. Mä oon kysynyt noilta muilta jo, että niin, että kuitenkin, niin katoitko sen Noin vitun kuutiotta. Se on vissiin scrappia, sillä pystyy upgradeaa jotain. Juu, Mites mä... Silloin kun me ollaan, jos... Miten tästä mapista pääsee pois? Ei ainakaan tuo, mitä tapahtuu? Has damaged the ship in a collision. Miten tästä mapista pääsee pois? Miten tästä... Vittu, kiitos. Okei. Sä ajoit meidän Repair Stationiin päin, ja sit sä mietit, että mistä saa niinku mapin pois ilman, että sä kokeilit ämmää. Vittu,
turhaan mä laitoin vittu weapons täysillä. Joo, mulla kirjallisesti oli se latausruutu, missä lukee Arming missaisi menossa. Ne vaan puhua, ai vittu! Mitä tässä pelissä lyödään? Sit tarvii kyltin, mut... Kyltiin. Niin. Tätä Mario vipu. Kyltin tai lapio, toi vähän blokkaa meidän tieto tossa. Vetäkää oikeastaan lapio, jos turpaisi. No vittu ei meillä oo lapio. Sulla on lapio kädessä. Vittu, Viisellä on lapio kädessä. Eikö sulla ole lapio kädessä? Saatana lusikka vittu. No ei kyllä vittu ole. Vittu, minkälaista soppaa tommonen kes painaa. Vittu mä oon juossut täällä ja huudellut toi saatanan paljon. Miten sä nyt pääsit sinne? Mä juoksin. Tää on Fire Exit, mä menen täältä. No mä menen Hedun kanssa tonne. No me mennään Villen kanssa täältä. Okei. Joo. Tää on niin meidän juttu. Onks se arvoa? Tää on ase! Tää on ase! Vai se saatana mua sille heilaa. Jotain kolinaa tuolta kuuluu ainakin. Hei, moro! Tuolla on jotain vihollisia tuolla alhaalla vissiin. Hei! Chemical Chuck, nice. Vedä se tonne pihaan. Mä katon Tähän nopea. ovi auki, tähän ovi auki. Kato se. Okei, Henu laittoi jotain psykedeellistä viestiä just äsken meille. Se on tosi huono sapes. Vissiin. Täällä ei oo mitään, täällä ei mitään. Meidän pitää mennä ylöspäin. Kato. Hei, se otti vielä jukin! Ei vittu! Voi kyrpä! Nyt hakkaat sen paskan! Voi vittu! Onks se kaveri? Se vitun mulkku otti meidän jukin! Ne tekee yhteistyötä. Ah! Siinä on tommonen! Ohoho! Mitä me nyt voidaan tehdä? Voinks mä hakata ton paskaksi? Koita! Oh, nice! Kuoliks se? Kuoli! Okei, jää sä tähän kattoo tätä. Mä yritän löytää meidän jukin. Voi. Sä et tiedä kuinka paljon mulla tekee mieli kääntyä ympäri tällä hetkellä. Mikä siellä oli? Löysit sä juki? Ei! The man and the stop sign. Mitä? Siis mikä? Yeah. Hetkinen. Joku naama. Ostiks sä sen vitu? Eikä. Oikeesti. Ostiks sä sen vitu? Hoodies. Build se pizza lover. Increase level. Ei vittu, kuka ton otti pois? Nyt lähdetään vittuun tää. Ei, sä otit sen pois! Mä löysin tämmöset jutut. Kertokaa. Joo, lähdetään vähän vitu äkkiä. Sä toimit deittinä nyt. Okei. Oot sä valmis? Ja just. Ei vittu, tälle hukkuu! Ei! Okei. Donkku. Sä olet nyt... Ei saa meitsiä. Käy ottaa nyt kippuna tai. Et sä kerkeä! Mitä tapahtuu? Mä tissakoin vähän. Mitä vittua Hedu teki? Mitä just tapahtuu? Mitä vittua sä Hedu teet täällä? Seisot paikalla.
Mä sanoin just äsken, että mä oon vittu tiskaamassa. Ja Joni lähti. Käännytään vaan ympäri näin. Joni Joni, Joni vaan lähenee meidän